Kolme piippua, kolme piippua, kolme piippua. Kolme piippua suolaa toi ja leivän päälle voita. Muutama kauppa ja ihmisiä ja paljon kakaroita. On Viiala kauniina mielessä, vaikka sanoisitkin kaikki on pielessä. Kolmen piipun kylä, kehityksen sankarilaulu. Kotiseutusi silmällä kauniilla näe, siitä rakenna huoneen taulun. Ja pidä se aina mielessä, nyt ei kaikki voi olla pielessä. Kolmen piipun kylä on Viiala mielessä, on Viiala mielessä. Viiala on erotettu Akaan, Kylmäkosken, Vesilahden ja Lempäälän kunnista ja muodostettu itsenäiseksi vuonna 1932. Pinta-ala on noin 51 neliökilometriä, asukkaita on noin 5500. Oy Wilhelm Saumann, AP Viialan tehtaat, perustettu vuonna 1873. Lähes 100 vuoden aikana on teollisuuslaitos uudelleenjärjestelyjen sekä laajennusten jälkeen kehittynyt erittäin huomattavaksi puuta raaka-aineena käyttäväksi levyjen valmistajaksi, käsittäen vaneritehtaan, lastulevytehtaan sekä voimalaitoksen. Aaltosen kenkätehdas Oy, Viialan naftatehdas, perustettu vuonna 1921. Tehdas on useaan otteeseen suoritettujen laajennusten jälkeen kehittynyt alansa johtavaksi tuotantolaitokseksi maassamme.
Viialan Viila Oy, perustettu vuonna 1901. Ainoa viilatehdas maassamme. Viialan viilat ovat tunnettuja jopa 5 maanosassa. Paikkakunnalla on lisäksi runsaasti puu- ynnä muuta pienempää teollisuutta. Kohokohtana ovat vuosittain järjestettävät kesäjuhlat. Viialan seurakunta perustettiin vuonna 1927 erotettuna Akaan, Kylmäkosken, Lempäälän ja Vesilahden seurakunnista. Seurakunnalla on 2 työkeskusta, kirkko, jonka yhteydessä on seurakuntasali, sekä 3,5 kilometrin päässä keskustasta sijaitseva kesäkoti Kumpula. Voimakkaasti teollistuneessa Viialassa on asukkailla käytettävissä runsaasti kunnan tarjoamia palveluksia. Vesijohtoverkosto, jätevesiin puhdistuslaitoksella varustettu viemäröinti, kunnan lääkäri, vanhainkoti sairasosastoineen, vanhusten talot, urheilu- ja pallokentät sekä monipuolinen kirjasto. Kunnassa on varsinaisia kansakouluja 4. Vanhin niistä on Viialan koulu ja suurin keskuskoulu, jonka suojissa toimii Tarpien koulu erityisopetusta varten ja kansalaiskoulu. Lisäksi ovat Lapinkulman ja Heinäsuon varsinaiset kansakoulut. Vuonna 1962 perustettiin Viialan yhteislysea, 8-luokkainen yliopiston johtava valtion oppikoulu, jossa on tilaa yli 700 oppilaalle. Ajanmukaiset kunnantalo ja koulu tarjoavat myös vireästi toimivalle työväenopiston lukuisille opinto- ja harrastelupiireille sopivia toimitiloja. Viialan kirjasto sijoittautunee maassamme parhaimpien kirjastojen joukkoon. Elinkeinon jakautuma Viialassa on seuraava. Teollisuudesta saa toimeentulonsa 65%,
Maataloudesta 10% ja muissa ammateissa toimii 25%. Noin 8 kilometrin päässä Pitäjän keskustasta on Arajärven retkeilymaja saunoineen asukkaiden käytettävissä. Ja lopuksi vielä, Viialassa on oikein mukava asua.